No niin, tässä koetaan sitten hienosti tämän Tsunen ohjeiden mukaan mennä. No niin, tässä koetaan sitten hienosti tehty jotain muutoksia ja mukaan mennä ja näköjään tehty jotain muutoksia ja joo, että ahaa, tarvitset vanhemman luvan. Ohjelma sanoo, että joo, että kokonaan. Ahaa, tarvitset vanhemman luvan ja mennään kokonaan. Katsotaan, jos se jossain vaiheessa tokenista. Katsotaan, jos se jossain vaiheessa tokenista. Täällä pääsee muuttamaan. Täällä pääsee muuttamaan. Jos se nyt toimii. Ei nyt ihan toimi vielä, mutta ei nyt ihan toimi hienoa vielä, mutta insinööri tuottaa. Hienoa se on, hienoa softaa. Insinööri tuottaa hienoa pikkutaloja niin kuin Xboxia näette. Okei, no niin. Eihän näiden pikkutaloja niin kuin Xboxia näette. Okei, no niin. Hyvä. Täällä on nyt sitten tämmöisiä tänne. Hienoja. Hyvä. Täällä on nyt sitten valintaruutuja, mistä voi näitä asioita. Hienoja. Katella valintaruutuja, mistä voi näitä asioita. Joo, näistä ei tietysti kukaan ymmärrä mitään, mutta on kiva, että ovat laittaneet. Niin joo, näistä tänne. Ei tietysti kukaan ymmärrä mitään, mutta on kiva, että ovat laittaneet. Niin joo. Tänne. No, mutta tämä on oikeastaan aika kohdalla. Joo. Eli siis vanhemman luvan on oikeastaan aika kohdalla. Eli siis vanhemman luvan tarvii ja sen takia täytyy tulla nyt tälle puolelle, niin tännehän se ohjasi meidät. Painetaan siitä, että tallenna. Painetaan siitä, että tallenna. Hetkinen. Siis enkös mä just niitä luvan antanut? Nyt tässä, siis enkös mä just niitä luvan antanut? Tähän tarvitaankin, nyt kun mä vanhemman luvan ja tähän tarvitaankin, voit pyytää vanhempia se muuttamaan käyttöoikeuksessa täällä. No, voit pyytää vanhempia se muuttamaan käyttöoikeuksessa täällä. No, minähän, tähän menee tänne, joo. No, joo, tähän menee tänne. Täällä on, joo. Tää ihan niin kuin tää juttelisi mulle. Verkkoturva-asetukset eivät muutu automaattisesti ihan kuin tää juttelisi lapsen tai teini-ikäisen verkkoturva-asetukset eivät muutu automaattisesti ihan mukaan kun jäsen tulee teini-ikäisen mukaan rajat mahtaa olla. Oli missä oli, tulee missään rajat. Tämä tuli tähän samaan ruutuun. Oli missä oli, mutta tämä on aika piisanolosti toteutettu. Tämä tuli tähän samaan ruutuun. Mielestäni tämä on edelleen kunnossa. Tämä on aika piisanolosti toteutettu. Paina tästä tallenna. Mielestäni tämä on edelleen kunnossa ja paina tästä tallenna. Jaha. Tämähän tulee tämmöiseen paikkaan, että tarvitset tähän vanhemman luvan. Tämähän tulee tämmöiseen paikkaan, että tarvitset tähän vanhemman luvan. Oikeasti pystyykö joku tuottamaan jotain näin onnetonta softaa pystyykö joku tuottamaan jotain näin onnetonta softaa vielä vuonna 2012 nämä pienet firmat tietysti niin kuin Microsoft ja muut, niin niillä voi olla vaikeuksia tietysti niin kuin Microsoft ja muut, niin niillä voi olla vaikeuksia tämmöisten toteuttamisessa. Vaativien asioiden. Tämä niin kuin esimerkiksi ohjaisi tässä sinne toteuttamisessa. Vanhemman tilille ja kysyisi niin siellä salasanaa ja sitä kautta pääsisi tekemään sitä hommaa siellä salasanaa. Ihan oikein kiva toteutus. Kiitos, että sitä hommaa eteenpäin. Ihan oikein kiva toteutus. Kiitos, että hankalaa sovellusta toimimaan Nokian puhelimessa, kun Facebookia sovellusta toimimaan Nokian puhelimessa, kun Facebookia laittaminen iPhoneissa ja Androidissa kesti noin 10 sekuntia. iPhoneissa ja Androidissa kesti noin 10 sekuntia. Tässä on nyt mennyt 1,5 tuntia. Ollaan tässä tilanteessa. Mitään järkevää ei saatu aikaiseksi. Sen takia ollaan tässä tilanteessa. Nörtti vaan on yksinkertaisesti ollut näin tyhmä tätä tehdessä. Nörtti vaan on yksinkertaisesti ollut näin tyhmä tätä tehdessään. Kiitos ja kuulemin ja oikein hyvää illan jatkoa. Noniin.